die! Niin. Milloin viimeksi maistut nahmaa? On aika nostaa lahna takaisin ruokapöytään. Laajanlihainen, melko mieden makuinen kala muuttuu moneen. Sen erinomaista savustettuna, uunissa kypsennettynä tai kraavattuna. Suurikokoinen lahna sopii erityisen hyvin uunikalaksi, esimerkiksi sienirisotolla tai kasviksilla täytettynä. Lahnasta valmistuu myös makoisa, mousset ja tartarit. Suomessa lahna on yleinen sekä rannikolla että sisävesillä, Oulunjoen vesistöön saakka. Lahna sietää jonkin verran rehevöitymisen aiheuttamaan huonoa hapentilannetta, siksi se muiden särkikalojen tapaan runsastuu voimakkaasti merenrannikon rehevissä sisälahdissa. Lahnaa on sen vuoksi ryhdytty poistokalastamaan eli pyydystämään tehokkaasti ja samalla etsitään keinoja hyödyntää saaliissa monitoimisesti. Suomen Osteriakatemia-yhdistyksen eläköön lahnaprojektin tavoitteena on edistää lahnan saatavuutta ja myyntiä ruokakkaana. Yhdistys maistattaa ja esittelee lahnaruokia pääkaupunkiseudun vähittäiskaupoissa elokuun loppuun saakka. Mutta onpa päämotin pois sitä. Noniin.